No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Nyt lähdetään syömään Prime Burgeriin, kunnon burgerit. Taksi tulikin jo ja ei kun vaan matkaan. No niin, nyt ollaan Prime Burgerissa, Pattajan parhaassa burgerpaikassa. No niin, ruoka tuli pöytään ja näyttää kyllä todella herkulliselta. Ai että kohta maistellaan ensi purasu, chili poppersi. Odottaa sipulinen kautta. Ei se väärin, jos haluaa vähän herkutella. Edellisessä videossa käytiin syömässä niin makaronilaatikkoa ja lihapulla perunamuussilla. Sanoinkin siinä, että muuta ei kannata syödä, mutta kyllä nyt tuli mieli muuttu vähän, että no vitsihän se oli, mutta kyllähän pitää syödä kaikenlaista. Moni on sitä mieltä, että ei saa syödä lihapullia eikä makaronilaatikkoa. Jokainen saa syödä ihan sitä mitä haluaa ja sillä selvä, mikä hyvältä maistuu. Kaikkea saa syödä. Nyt maistetaan. On hyvä. Ehkä yksi pihvi on riittänyt. Minusta burgeriin ei kannata ahnehtia 2 pihviä. Hyvä on. Ranskalaiset ei tilaamatta, mutta ei haittaa mitään. Kolajuomana hyvä, näitä kannattaa tilata useampia. Vähän on tulinen tätä koko. Ei oo pahasti kyllä tulinen, mutta mukavasti. Kyllä tähän joku mauste kävisi vähän hyvin. Tähän on tapaskoa ja joku chilikastikin olisi tähän hyvää, mutta ei täällä ole tapaskoa, en mä siitä tykkää. Vaikka Texas pete tai mitä meillä Suomessa on poppamiehen soossia tulee käytetty. Kyllä tässä makua on, ei se siitä jää kiinni ja kyllä täällä nälkä lähtee. Mäköhän ottaa Facebookin kuva kavereille, niin olisivat ehkä vähän kateellisia. Otetaan kuvaa, koska on aika hyvä burgeri kyllä. Sanotaan näin, että Pattajalla ei parempaa burgeria löydy. No Ananasbaarissa oli kyllä hyvä burgeri, ei se ole mitään vikää, se on makua. Silmät kiinnihän tätä pitää syödä ja miettiä, miltä se maistuu. No niin, vatsa meinaa kyllä täyttöön, että pakko on syödä kaikki. Ei voi jättää nyt syömään. On tämä hyvä, mutta eihän tää ihan lihamakaronilaatikko eikä perunamuusia ja lihapullilla ole. Syöhän tätäkin. Oikeesti on hyvä. Vähän rupeaa tökkimään, ihan kun ei jaksa syödä kaikkea. Se yksi pihvi on riittänyt. Ei ole tarvinnut 2 pihvillä tehdä. Sipulinen kanssa aika hyviä. No, vähän rasvasia, mutta kun on dietillä, niin rasvathan voi imeyttää näin paljon. Ajellaan näin ja imetään se rasva siihen ja sitten syödään. Niin ei se kyllä paljon jää. On kyllä paljon jäljellä ja mä luulen, että nälkä siityy, että melkein vasta päiväunille lähtee. Sanotaan arvosanaksi 4/5. Ei ollut kyllä ihan täydellinen. Että ei tää ehkä ihan voita meidän aidon suomalaisen grilliet pizzan kerrosburgeria. Meillä on kova kerros. Kannattaa tulla maistamaan. Täällä on oikein kylmät välet. On hyvä. Hyvä, mutta jos Pattajalle tulee, niin tänne kyllä kannattaa tulla testaamaan tää paikka. Täällä on vähän niinku esimerkiksi pizzapaikkoja, niin vähän pizzat ihan paskaa, mutta et käydä ikupaari testaamassa. Siellä on hyvät pizzat, mutta ylipäätänsä niin pizzakokemukset on aika heikkoja. Että en tiedä mikä siinä on niin vaikeaa tehdä pizzaa. Miten ammatikseen pizzoja väännetään, niin tehdään parhaasta raaka-aineesta parasta pizzaa ja niin edelleen. Ei se ole mitään rakettitiedettä, mutta täällä sitä ei oikein osata. Tuntuu, että ei jaksa näitä kaikkia syödä, mutta onneksi tuli toinen kola. Kola joo. Yksi ei riitä ikinä. Hui. Minä taidan jättää nämä loput vaimolle. Oli hyvä burgeri. Kannattaa käydä täällä Prime Burgerissa Pattajalla ehdottomasti testaamassa. Mä luulen, että ei löydy täältä Pattajalta parempaa burgeria. Kiitos kun katsoit videon, toivottavasti tykkäsit. Tilaa kanavaa, sillä on tulossa yllätyksiä ja muuta, että saadaan lisää tilaajia. Kanava on lähtenyt hyvin käyntiin ja jos saadaan joskus 1000 tilaajaa täyteen, niin te katsojat saatte päättää, minne päin maailmaa lähdetään reissuun. Moi moi!